Ollaan menossa Paraisilta Nauvoon lautalla. Ei olla menossa. Eikö? Jäädäänkö me tähän? Ei, vaan minä haluan lautalla joogaleidille ja se on tuolla. Niin, kyllä. Sun tarvii laittaa sitä vielä kiinni autossa. Tässä odotellaan. Meillä on ihan tämmönen toppipaikka. Tässä ollaan ensimmäisenä jonossa. Ihan sairaan kaunis ilma. Hyvä iskekin tänne ensi vuonna voisi tulla. Jooga tai ei, niin tullaan kiertämään tää Saariston Rengastie. Sitten paljon ihmisiä. Busterin veneitä, minä mennään jostain. Ai vitsi. 12 astetta on täällä nyt kyllä ihan huomattavasti. Kyllä lämpimänti tänään. Veneilijä purjehtijan paratiisi. Kesänauvo. Aivan mahtavaa. Pihapuulla. Vesiliajuompari. Tänne. Jos mulla olisi 3 ämpäriä, niin yhteen mä laitan uima-ahjakkaan, yhteen vettä ja yhteen mukaan. Tuuleeko? Tosi lämmintä. Lähetään niskalle, kato sitä kotiveden. Sairaan upeassa maisemassa täällä saa ajalla. Toki vähän jonossa ollaan. Ollaan just päästy lautalta. Pian me ollaan Hotskarin Näsmyn kylässä perillä ja joogaleiri saa alkaa. Matkakin on kyllä ollut ihana. Saariston Rengastietä ajellessa.